Sitten mun pitää tulla perässä. Let's go. Pointti. Vähän kuollaan heti. Ei tässä oikeesti mitään jälkää. Miten meidän olisi tarkoitus päästä täältä ulos, jos on viittä jätkää ulkopuolella? Eihän tässä nyt... Ei näytä oikeesti pääse pois. Mennään tonne oikealle, missä on noi venäläiset. Alko oli vähän perseestä. Kenttäpulloa viedä. Missä se nyt on? Joku katsoo, että se on unohdettu. Tässä voi olla normaalisti olla, jos jotain tekemistä. Mä mietin, että miksei osu. Sitten mä ei vittu, ei mulla ole kuulia täällä. Jotka oli tippunut kauan, ettei se huomannut. Kolme shottia sillä, että yksi ali, yksi keskellä ja yksi yli. Kyllä varmissa ainakin täällä on niin vitu helppo ampua. Se voi jatkaa. Tulla vielä pieni paljon, että ehkä luistaa. Loppukin. Tää on just aika tapahtunut.